Huomenta vaan, niin aamua tässä ja sain tässä nyt noin aamun tärkeimmät asiat hoidettua tässä heti ja tällaista, niin tästä lähtisi keskiviikko sitten. Tässä juodaan kahvia ja joo, oli mun asiaakin. Pitäisikö tehdä sillain, että mä luen noita kommentteja, sit kun musta tuntuu sellainen, että on hyvä kommentti, niin palkinnoksi hyvästä kommentista saa Bengalin tiikeri, jos 5 kappaletta, jos mä löydän 5 hyvää kommenttia, niin mä niistä katson, kuka on voittaja. Tai sitten mä laitan sitä, että 5 hyvää kommenttia saa Bengalin tiikerin. Tehdäänkö näin? Mä ajattelin, mä sitä mietin jo sitä eilen illalla, kun menin nukkuun. Tai kun mä lähdin nukkumaan, niin mä sitä mietin jo sängyssäkin jonkun aikaa sitä, että se olisi hyvä ratkaisu. Kun näyttää tulevan niin hyvää kommenttia, että suka ei me enää pyöriä millään jalassa, kun tulee niin hyvää kommenttia, että huhhuh. Niin että jos löytyy hyviä kommentteja, niin palkinnoksi saa Bengalin tiikerin. Joo, näin voisi tehdäkin. Sitä mä oon suunnitellut jo pitkään, että nyt mä ajattelin tällaisen tehdä. Joo, mä lahjoitan niitä, mitä mulla on niitä 25 kappaletta Bengalin tiikeriä, niin voittajat saa hyvistä kommenteista Bengalin tiikerin. Joo, tästä lähtee tää. Tää. Keskiviikkoaamu sitten. Näin lähtee keskiviikko käyntiin ja tällään näin. Tästä mä otan vähän aamusumppia. Ja loput, nyt kun mä en jaksa, katsotaan nyt juonko mä vielä loppuun, mutta uskon, että mä nyt juokko 2 kuppia, tuli vähän liikaa keitettä, niin loput mä nyt nakkaan nyt meneen. Ei, en vaan juo 2 enempää kuin se 2 kuppia nyt. Niin. Noin. Taas tosta vähän paperin tynkää. Kuivataan toi pohja, ettei se jää pohja sitten märäksi, niin tohon noin ja toi sammutetaan tosta. Näin. Kyllä se tästä lähtee tää kolmas päivä ja katsotaan mitä kolmas päivä tuo tullessaan, niin keskiviikko se olisi sitten. Mitä se tuo tullessaan, niin näihin. Ei tiedä, tuleeko sataako vai minkälainen ilma sitten tulee, mutta aika hyvä ilma taas tulossa, eli lämmintä piisaa ja näin poispäin, eli näihin kuvioihin, näihin tunnelmiin täältä tähän.